Oppii kaikki, mitä mä annoin. Ja Pietari Kadun Oilers Go Go'ssa tehokasta peliaikaa jäljellä vielä tunti ja pari minuuttia päälle. Tässä kohtaa yleensä on sähköpostia. Yleensä on, mutta nyt ei ole. Mulla on Simo sulle yllätys ja se yllätys on tuolla oven takana, niin kuin näet. Olkaa mitä? Hyvä pojat. Mitä? Sä oot ollut niin ahistunut ja masentunut. Horjat hipit on studiossa. Ei oo totta. Simo. Simo. Mitä? Ahri, Simo. Simo, we love and hate too. Kato Simo, sen takia tää nyt, että mä ajattelin vähän piristää sua, koska tää Pandoran boksi on avattu niin. Ja sit sä oot aukonut tästä päätäs, niin täällä on nyt sitten Frank Still Fast Made in Heaven 777 ja sun salarakas Gonzales. Voi hyvänen aika. No, kai se on pakko kuitenkin käsipäivää. Kyllä. Tervetuloa, Simo. Tervehdys, hauska tutustua. Sinä olet kuka? Matti Made in Heaven. Matti Made in Heaven. Okei, ja sinä? Frank Still Fast. Frank tässä suutelee Simoa kädestä. No niin, ja sieltä saatiin Gonzalesin ensimmäinen. Sinäkö olet se Gonzales? Haluatko rutistaa tissistäni? Pakai se on pakko. No niin, ja Simo nappas nännistä kiinni. Simo on koskettanut. Ei tää ole totta. Siis sä oot se Gonzales justi, johon minua on verrattu ulkonäöllisesti. Mä näytän sulta. Joo, arvoisat Pietari Kadun Oilersin kuulijat, ei varmaan olekaan ennen tässä ohjelmassa Simoa kuvailtu, mutta onpa siinä karskin oloinen karpasi. Voisiko jotenkin kuvailla lyhyesti tuolleensa Toni Halmeen ja Arnold Schwarzeneggerin tuntumasta. Tähän ei voi mitään muuta sanoa kuin, että homoilu on miesten touhua. Kyllä. No Simo, mitä sä nyt niinku reagoit tähän? Koska mä ajattelin, kun sä oot ollut vähän jotenkin apaattinen, niin mä ajattelin, että mikä on parempaa, kun mä lähdin metästä ja etsiin näitä hurja hippejä, koska kaikki kuulijatkinhan te tiedätte, että me ollaan aika paljon saatu postia näistä pojista. Ja että me ollaan keskustellut siellä tästä. Siellä on nytkin. Täällä on nytkin. Siellä on niin nytkin. Mä ajattelin, että perhana tuodaan pojat livenä studioon, koska he on tekemässä myös uutta levyä. Aha. Niin. Kertokas vähän tästä. Gonzales, anna palaa. Jytäkytät, älppäri, ollaan tekevässä studiossa heti, kunhan pannaan pojat ensin kuukaudeksi katkolle ja rynnätään sitten studioon tuottajamme TA:n kanssa. Luultavasti Röde tekee myös vierailun soolokitaraa ja soolotamburiiniin. Tässä tulee upeita biisejä, niin kuin esimerkiksi Wunderbaumin Värisuora, josta voi Frank Still Fast antaa lyhkää sen kitarasoolo esityksen. Anna palaa. Siinä kuulimme Frank Still Fastin avaruuskitaraa tulevalta älppäriltä me jytäkytät. Siis tämä on nyt se, mikä mulla on kädessä juuri, minkä annoitte. Tämäkö on se? Ei olla vielä studiossa. Se kun oltiin viimeksi studiossa ja silloin oltiin studiossakin aika sekaisin. Eli se on se kokoelma jytää vuodelta 1996-2004. Asia pihvi, joo. Nyt kun me ollaan täällä saadaan tosiaan hyviä hittejä siinäkin. Melkein kuukauden päivät puhuttu sähköposteista teistä. Siis vitsi mitä, suomen kieli on hyvä. Puhivika. Ohi mennä sanottuna, Heidi, näytät muuten aivan säkeenövältä tänään, mutta varsinkin Simo. Joo, Simo. Jos mä puhun vähän matalempaa, niin sä voit kuvitella, että mä oon Simo. Oi velit, niin. Miesrakkaus on kaunis asia. On, kun me ollaan puhut tosi paljon luettu teistä sähköposteja, niin jos esimerkiksi Made Made in Heaven 777 lukisi ton sähköpostin. Hei, ja Jussi voisi antaa yhdet headsit nyt jollekin. Joo, no, Jussi. Tänne näin. Ja sitten siihen voisit ottaa kuulet. Oi mennä sanottuna, Jussi näytät mut erittäin seksikältä tänään. Okei. Okay. Panas vipinää sitten, jos niitä luetaan. Meillä on tässä kuitenkin, kato, tulossa Sara Nunesiin vielä ja no niin, vaikka niin, mitä. Niin, Sure Nunesi. Ja Jussi selostaa rautakansleri Kummo. Eli tämä Timo Eklund toivoo koneelle Heidistä kuvia. Ai. Timo ei ole nähty, mutta Heidiä ei. Kyllä, nytkin pitäisi Yle-Aksen sivulla olla niin, Heidistä kuva. Niin. Täällä kehutaan nimenomaan Heidin seksyä ääntä. No mutta sehän on aivan totta. Kyllä, kyllä. No niin, lukekaaspas eteenpäin niitä posteja. Nimimerkki Molopainen Holopainen kirjoittaa, että hihkun Simo on kivan näköinen. Ja eihän pidä paikkansa se teidän ohjelmassanne sanottu huhu, että Kartsainolla olisi kesällä ollut tippuri. Ei, se ei pidä paikkansa, se oli Rönellä. No hyvä tietää tämä.
Miten tää tuntuu menevän ihan jo Mr. Skandinavia tai Missi kisoiksi ihan täysin tää touhu? Kyllä. Eikö se löydy mitään niinku jääkiekkoaiheesta? Ota tuolla, oisko kokeile siinä? Täällä nimi Jenni. Kommentoimme jokerien menestykseen tältä syksyltä. No niin, siinähän se. Joo, se oli siinä. Sähköposti tullut Jenniltä. Hurjat hipit on oikeasti ihan kilttejä mammanpoikia. On ne vaan jätkillä hiukan menestyksen myötä noussut kusipäähän. Mutta silti ne ovat vielä ihan mukavia sällejä. Kiitos hyvästä ohjelmasta. Jatkakaa samalla linjalla. No niin. No mutta eikö tää kuulosta aika hauskalta? No niin, katso kuulosta. Oliko kaikki? Ja Simo, nyt ollaan nimittäin... Anna tulla vaan. Avaudu, Gonzales. Mä tiedän sen, aika, että sä oot oottanut tätä. Aika isokin miehen herkistö ja... Kuten kuulijat kuulette, pojat sieltä semmoista viulumusiikkia. Ihan pieni hetki, ystävät hyvät. Meidän Sevenillä on vielä... Saako tähän väliin? Sitä ennen haukutaan Hasse Valli. Ei halua. Ole hyvä, Ade. Hassen matkat. Simo, tarjo Gonzalesille salmiakkeen, ne se laittaa pelin koko elämän. Sinä tarjosit vain salmiakkeen. Minä olen. Hei, osaisitteko laulaa sen Elisa Korjusmaisesti sen? La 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 la. Niin, ja vaimolle terveisiä, Jude. Mä laulan nyt tausta. Hei pojat, nyt mä laulan nopeasti taustamusiikkia ja sulla on Gonzales jotain asiaa Simolle. Okei. Simo. Tuletko aviomiehetseni? Voi hyvänen aika. Pitkään kestäneen salarakas suhteemme päätteeksi. Suostutko miehetseni? Tämä tuli niin äkkiä. Saanko harkinta-aikaa vai nytkö pitää vastata? Sano nyt, että tahdon. No venaa nyt sekunti. Oletko rikas? No niin, nyt tuli papin liperit tänne. Niin tulikin. Älä kysy noin vaikeita. Jos olet rikas, vastaan tahdon. Olen 42-vuotias perheisä Onttolasta, joka käyttää päivittäin masennuslääkkeitä. Loivasti ylipainoinen ja kahden lapsen isä. Tahdon. Ai, Jumalan siunausta. Tämä oli jumalallinen liitto. Pietarikadun Oilersissa. Nyt, hei, missä on kuheruskuukausi? Ensi viikolla Pietarikadun Oilersissa Simon häät. Voi hyvä. Joo, mä haluan olla paparazzina. Tuleeko seksiä ensimmäisen häätään? Huhhuh, kiitoksia. Kiitos hurjat vierailusta. Kiitoksia ja terveisiä kaikille. Kyllä, minä tässä juuri... Hei, sanokaa, mikä me soitetaan tästä nyt. Pasekapiisi siitä tulee. Pyöveli. Pyöveli. Siitä hanaa. Pyöveli lähtee. Se on hyvä. Tykkäsit sä, Simo, tästä yllätyksestä? Tämä oli kyllä nyt jotain ihan something else. Pitkästä aikaa. Haluan vielä kättäpäivää. Kiitos vierailusta. Oi, Simo, sieltä se tekee hyvää. Simo, tässä on työmiehen ote. Niin, on, mä huomaan. Eikö on. Luut meni siinä. Käteni on ylempänä. Joo, ja minä haluan myös halata teet kaikki, vaikka ette no niin. Te mua oikeasti halua. Ja sillä välin, kun täällä kaikki halailevat toisiaan ja kähmivät toisiaan, siirrymme kuuntelemaan hurjien hippien pyöveliä, jonka jälkeen Kimmo Ahteri.